Ja seuraavaksi meille esittää lausuntaa naapurikylän poika Paavo. Kai sinä nyt Paavo osaat sen ulkoa. Kyllä. No, kyllä se hyvin menee. Jee, jee. Ei me kuule. Eikä näe. Hei! Apua! Te voiton saitte. Teillä on valta nyt. Te minun tehkää, mitä miellyttää. Vaan laki, ennen mua syntynyt myös jälkeeni jää.